Ostbotnien ist bekannt für seine Landschaften. Es ist auch bekannt für seine Autohändler. Daher wählen wir die besten Autos des deutschen Automobilmarktes und bringen sie nach Finnland. Auf Wunsch sogar vor ihrer Haustür. Bayern Car. Olemme Bärdön moottoriradalla. Tämä on pohjoisen pallonpuoliskon modernein moottorirata. Saanut muutama vuosi sitten tämä nykyinen muoto alkunsa täysin yksityisestä rahasta. Muutamat paikalliset liikemiehet sijoittivat tähän rahaan. Vaikka tämä F1 maailmanmestarita ei vielä Estoniasta tai Eestistä, Virosta olekaan tullut, niin täällä on ottaen huomioon tämän maan vähäväkisyyden. Täällä on erittäin dynaaminen moottoriurheilu ja lajeja on edustettuna laidasta laitaan. Ja se, että tämä rata on olemassa, se kertoo siitä voimasta, mikä tässä maassa on. Ja on erittäin hienoa, että tämä on tässä kilpailussa myöskin Suomen osakilpailu. Rata SM-karavaani on saapunut eteläisen naapurivaltiomme Viron Pärnuun. Luvassa on vauhdikas ja jännittävä kisa viikonloppu. Ensimmäisenä tietenkin on legendaarisen Legends-luokka ensimmäisen lähdön kanssa. Paalupaikaltahan löytyy edellisissä kisoissa hyvin pärjännyt Jesse Kari. Kisassa on myös mukana hallitseva mestari Juhan Ahokas sekä monia muita kisaajia. Nyt kisa alkoikin. Valot ovat vaihtuneet vihreäksi ja ensimmäiseen kaarteeseen siirrytään. Siellä on in-car-kuvaa Juhan Ahokkaasta, eli siis hallitsevasta mestarista, sekä Aki Heinosesta, joka ajaa numero 6. Ja sen lisäksi meiltä löytyy myös in-car-kuvaa kuskilta nimeltä Jani Vileen numero 8. Kaikki kolme aivan ykköskuskeja, tietenkin eri tasoilla tässä kisassa. Ensimmäisessä kaarteessa tilanne näyttää hyvältä, mutta mitä siellä tapahtuu? Aivan kun joku törmäys olisi tapahtunut, niin onkin. Se on numero 71, Jarno Pöytälaakso, meinaa suistua tieltä, mutta ei suistu. Selkeästi kisaa jatketaan. Päästään toiseen kaarteeseen, autojen letka on hyvin tasainen, mutta tiivis. Pysytään kiinni peräpelleissä. Ja nyt näemme taas Ahokkaan. Sieltä menee Jesse Kari ohitse johtoauto. Onko Jesse tällä saanut itselleen ykköspaikan? Onko tämä voiton ainekset? En usko. Juhan ajaa kuitenkin tasaisesti ja selkeästi yrittää etsiä paikkaa ohitukseen. Se on vaikeata tällä ensimmäisillä kierroksilla. Näemme, tuleeko vielä myöhemmin Juhanille paikka ohittaa. Mestari kuskia ei tietenkään pieni ohitus ikään haittaa. Nyt näemme pääsemme kolmanteen kaarteeseen, mihin autot tulevat hyvin tasaisesti. Siellä on johtopaikoilla selkeästi tiukasti perässä, ollaan kiinni. En usko, että tulee vielä tässä kohtaa suuria muutoksia johtopareihin, mutta saa nähdä miten käy. Ja Vileenin autossa on tiukka nyt Ahokas yrittää päästä ohi Jesse Karista johtopaikalta. Onnistuuko Ahokas? Ei, maaliviivalla hieman jälkeen, mutta kuka tulee oikealta? Henri Tuomaala nousee kakkossijalle, autolla on numero 23, mutta takaisin Vileen, joka myös pääsee maaliviivalle. Hieman mennään nyt offroadin kautta sieltä sivusta, mutta selkeästi Vileen hyvänä kuskina tasauttaa tilanteen. Hieman epävakaata kuljetusta, mutta eiköhän Vileen tästä selviä. Ja sitten loput autot saapuvat maaliviivalle hyvässä letkassa, sieltä peränpitäjät tulevat. Ja Ahokas on jälleen kerran yrittää päästä ohittamaan Tuomaalaa. Ei onnistu. Tiukka kisa. Pääkolmikko on niin aivan kiinni toisissaan, aivan peräpelleissä. Muut tulevat perästä kuin koirat kanalaan. Nyt sitten päästään toiseen kurviin, mitä tapahtuu siellä. Tasaisesti ohitetaan sekin. Kärkikolmikko on niin tiukkaa, niin tasaista matsia näillä ihmisillä, että ei päästä kyllä yli tästä. Onko nytten Ahokkaan aika ohittaa? Ei ole, mutta Tuomaala siellä selkeästi yrittää Jesse Karia ohittaa. Ei onnistu. Välit vähän kasvavat välillä. Selkeästi huomaa, että Jesse Kari on ansainnut paalipaikkansa tässä kisassa. Hän ajaa hyvin tasaisesti. Hyvin häntä ei pääse ohittamaan kukaan tässä kisassa.
Kari, Tuomaala ja Juhan Ahokas ovat kaikki kolme tiukasti toistensa perässä kiinni. Tullaan kolmanteen kaarteeseen ja edelleen pysyy tilanne samana. Takana olevat voivat vain katsella peräpeiliä, kun kolmikko vetää täysillä. Nyt näemme taas Vileniä. Vilen yrittää kovasti päästä ohitse, mutta ei ole onnistunut. Nyt sieltä tulee ohitus, sieltä se tuleeko? Jää hieman, ja hän pääsee selkeästi ohitse. Mahtavaa Vilen. Päästään eteenpäin ja seuraavaan kaarteeseen. Saamme nähdä, nouseeko Vilen vielä oikein palkintopalleille. Kovaa kisaa kyllä on, mutta monta autoa on vielä edessä. Mutta sieltä tulee, mitä tapahtuu? Ahokas pääsee ohi, hän on päässyt sekä Tuomaalasta että Karista. Ahokas vetää tiukkaa eteenpäin ja hieman ruvetaan siellä käymään jopa ohilla. Ei toivottavasti Ahokkaalla ei nyt tule virhettä tästä, että ei päästä takaisin. Eli hyvät ohitukset, mitkä oli Ahokkaalla tasaista ajamista. Mutta mitä siellä kuitenkin Kari pysyy selkeästi perässä. Tiukasti yrittää peräpelissä pysyä ja olla sinne. Nyt on jäänyt hieman Tuomaalla tuonne taakse, mutta kovana kuskilla voi olla, että saa heidät vielä kiinni. Vai tasoittuuko tilanne tästä? Ahokas ainakin vetää tasaisin varmoin otteen, vaihtaa sillä vaihdetta. Hieman käydään nurmikon puolella, mutta se ei selkeästi. Ei mitä tapahtuu, Kari pääsee ohitse. Takaisin ykköspaikalle, Kari nousee sieltä juuri kun päästään maaliviivalle. Numero 20 sininen auto, mutta mitä Ahokas ottaa takaisin? Mitä tapahtuu maaliviivalla suoraan? Ahokas on päässyt taas ykköseksi. Tämä on titaanien taisto. 3 johtopaikkaa ovat lähes tasaisia. Ei pystytä tässä mitään edes. Taasko tulee ohitse sieltä Kari. Yrittää sieltä kärkkyä. Ja kärkikolmikko tulee maaliin lähes rinnakkain. Mitä siellä tapahtuu? Tästä tulee tiukka kesä. Ja Vilen ajaa. Vilen pääsee kohittamaan. Vilen hoitaa tällä keskitasoilla. Mitä hän törmää suoraan? Nyt kyllä Niko Sederbergia törmättiin pahasti. Ai. Mitä Vilen teet? Tämä on liukasta peliä. Tästä voi tulla vielä pahasti sakkoja ajan kanssa. Mutta silti päästään maaliviivalle. Pidä nyt homma käsissä Vilen, mutta siellä menee top kolmikko, kärkikolmikko ajaa kovaa vauhtia, sillä Ahokas on päässyt ykköseksi, eikä vielä ole muuttunut tilanne. Kovasti selkeästi Kari yrittää etsiä, ja Vileniin taas, miten Vilen teet? Pääst kohittamaan, Vilen pääsee sieltä. Ei pääse, Vilen jää kuitenkin jää alle sinne. Ei, mitä tapahtui? Nyt törmättiin ja kunnolla. Nyt Vilen hieman rauhaa sinne ratin taakse. Mutta saa nähdä, miten käy tilanteessa. 25 tulee sieltä ohitse. Ai. Saa nähdä, miten tämä kisa jatkuu hänen osaltaan. Seuraavaksi palaamme kärkikolmikkoon, missä Ahokas edelleen jatkaa. Kariin pysyy siellä kovasti taustalla. Miten onko? Pääseekö Ahokas ohitse tästä? Hän käytiin taas nurmikon kautta. Vaarallisia tilanteita tässä kisassa riittää selkeästi. Ahokas on kuitenkin nähty, että hän on tasainen kuski. Hän ei pienestä pelästy. Hän pitää kovasti. Ahokas on hallitseva mestari. Hän on voittanut monia kisoja. Ja sieltä kärkikolmikko jatkaa maaliviivalle. Siellä tullaankin. Ja kukaan ensimmäinen? Ahokas on tietenkin taas ensimmäisenä. Mutta menikö sieltä juuri ohitse Tuomaala? Menikö Karista ohi? Tämä kärkikolmen taisto on niin tiukkaa, että kukaan pystytään sanomaan mitään. Nyt näemme taas Ahokkaan kuvaamista. Täysin. Kanteet eivät yhtään tärise. Käsi ei tärise. Ahokas ei ollenkaan jännitä, vaikka takapelissä pysyy Kari. Ahokakselle. Mikä sieltä tuli? Kari tuli Ahoksesta läpi. Ahokas, miten päästit ohitsesi? Nyt Ahokas yrittää selkeästi päästä vielä takaisin. Pääseekö hän korjaamaan tilanteen? Kari ottaa kovasti sinne. Mitä tapahtuu? Takapuskuriin kiinni. Ahokas on kylmän rauhallinen. Hän aikoo listiä nyt Karin tieltään. Mitä tapahtuu? Kari pääsee kuitenkin karkuun. Ahokas yrittää, Ahokas hakee. Nyt kerrankin näkyy hieman sormissa tärinää. Jännittääkö Ahokasta? Onko tilanne nyt niin vaarallinen, että Ahokas voi jopa tämän hävitä? Kakkosen hän kovasti ottaa sieltä, kun päästään maaliviivalle päin. Kari vetää ensimmäisenä. Kari on saavuttanut. Ja sillä aikaa Vilen täällä taustalla. Mitä hänelle tapahtuu? Vile joutuu katsomaan taaksensa. Hieman on hataraa Vilen ajaminen. Sieltä menee ohitse. Voi Vilen, mikä sinulle kävi? Nyt ajettiin ohi ja pahasti. Ei ole kuitenkaan kisa vielä tässä, monta kierrosta on vielä jäljellä, hän pystyy vielä mahdollisesti tähän, toivotaan, mutta palaamme Ahokkaaseen. Ahokas on melkein taas takapuski, menee ohi, meneekö Karista ohi? Menee, tiukan taistelun jälkeen Karista päästiin ohitte. Siellä on taas Ahokas ensimmäisenä, katsotaan miten käy. On tiukka kolmikko, on nimittäin edessä, sitä ei ikinä tiedä missä kohtaa salainen metsästäjä, sininen puuma nousee sieltä sivusta Kari. Siellä myös Tuomaala viime kolmosena, hän on hieman selkeästi Tuomaalan peli rupeaa olla pelattu, hän on pysynyt kolmosena pitkään. Rupeaa kääntymään kokonaan Ahokkaan ja Karin taisteluksi, mutta tästä ei ikinä tiedä, Legendsissä ei ikinä tiedä kuinka pääsee yllättämään. Nytkin ollaan täysin kiinni toisissaan, autot ovat täysin perässä, mutta Vilen, mitä käy Vilenillä? Hänestä mennään ohi, yksi meni, toinen, kolmas. Vilen, onko Vilenillä? Nyt näyttää siltä, että Vilenin autossa on jonkinnäköinen ongelma. Siellä ei päästä eteenpäin, vaihdetta vaihdetaan, mutta nopeus ei nouse. Onko tämä nytten Vilenin kisan? Voiko tässä olla? Taas meni joku ohi, toinen, kolmas. Nyt herranen aika, Vile, kasaa itsesi. Samaan aikaan kärkikolmikko, ollaan ihan kiinni. Kari, Tuomaala, Ahokas, kaikki kiinni toisissaan. Päästiin kuitenkin lävitse ja Ahokas johtaa edelleen. Tämä on tiukka, tässä voi tapahtua mitä tässä kisassa. Ensimmäisen kurviin. Siellä, oi, Tuomaala meni ohitse Karista. Eli nyt kisa onkin taas Ahokas ja siellä kakkosena on Tuomaala, mutta hieman on jälkeä. Saa nähdä, saako Ahokas pidettyä tämän etulyöntiasemansa selkeästi. Ja nyt Vilen, mitä tapahtuu Vilen? Vilen vetää itsensä pitstopille. Tässä taitaa olla Vilenin kisa, ei päästä enää eteenpäin. Ei voi, jos auto ei kulje, niin sille ei voi mitään. Välillä kisa on pakko jättää kesken. Se ei miestä pahenna, se on moottorista kiinni. Voi Vileen, sinua nyt odotamme. Mutta onneksi Ahokas on vielä pelissä, samoin kuin ovat meidän muu kärkikolmikkomme Kari ja Tuomaala.
kenet näemme aivan pian. Ja siellähän, mikä on tilanne? Ja ei, siellä melkein on ohittamassa. Ei, onko Tuomaala ohittamassa? Ei ole, Ahokas pitää kuitenkin paikkansa. Ja Ahokas pitää paikkansa, päästiin toisesta kurvista läpi. Ja kolmikko edelleen sama. Ahokas, Tuomaala, Kari. Ja Ahokas vetää täysin varman miehen otteen. Hieman käy nurtsilla, mutta silti ei mikään tärise, ei hermokaan värähdä, ei silmäkulmakaan. Siellä rupeaa, nyt tapahtuu jotain todella kummallista. Tuomaala jää kolmoseksi ja eiköhän pian neloseksi. Mitä tässä tapahtuu? Siellä ruvetaankin jo kierroksella vetämään ohi seuraavasta autosta. Se ei Ahokas. Tämä on tässä näkee Legendsissä on tasoeroja sekä moottoreissa että kuskeissa. Samaan aikaan kun toinen ensimmäisenä voi toinen olla viimeisenä. Ja nyt pääseekin maaliviivalle päin jälleen kerran Ahokas sieltä. Hän saapuu. Näyttäisi siltä pahasti, että häntä ei saada kiinni. Tuomaala ja Kari ovat molemmat hieman kaukana. Voiko vielä viimeisellä suoralla? Pystyvätkö he kiihdyttämään ohi Ahokkaasta? Saa nähdä. Ei, Ahokas vetää nurmikon, että tämä voi olla paha hidastus. Tämä voi tarkoittaa paljon. Lähes rinnakkain tullaan maaliin, mutta Ahokas on kuitenkin ensimmäisenä. Nyt uskaltaa tuulettaa. Mahtavaa toimintaa Ahokas. Vakaat kädet, vakaa ajo. Ja nythän tässä kisassa nyt kävi, että voittajaksi sitten selviytyi hallitseva mestari Juhan Ahokas. Toiseksi tuli numero 20 Jesse Kari ja kolmantena numero 23 Henri Tuomaala. Mä olin siinä Ahokkaan perässä aika paljon, että se öljy tuli niin paljon autoa, että mennään eteenkään, mutta suht liukas. Mä en johtanut vissiin kierroksen verran tai jotakin. No ei siinä kärkipaikalla jo helppoa ajaa, että se on tiukka. Nyt ei pystynyt piettelemään poikkia takana. Tuon öljy rupesi tulee jostakin, että onneksi kesti loppuun asti. Joo, keli on hieno ja fanijoukko on jo Suomesta saapunut tänne näin 6 kappaletta hyviä kavereita tänne näin. Siis, me lähdetään vikasta ruudusta. Taitaa olla ruutu 36 siinä, kun ekalla kerralla hajosi pata. Mutta kun hanaamaa, kaikille se on sama. Seuraavaksi kisaviikon lopussa oli Formula Fordien ensimmäinen lähtö. Formula Fordeistahan moni kuski on aloittanut uransa. Sieltä lähtee monet tulevat Formula-kuskit aloittavat tässä sarjassa. Paalupaikalle hän on päässyt tiukan aikojen jälkeen Juha Mäki-Jouppi. Vanha mestari, joka on myöskin monissa kisoissa ansioitunut. Ja sieltä lähti käyntiin taas. Formulat lähtevät liikkeelle. Meillä on tällä kertaa kuvaa Milla Mäkelältä, joka ajaa autoa numero 4. Milla on naiskuskijoita nykyään sarjossa löytyy aika paljon, mikä minusta itsestäni on hirveän hieno juttu. Päästiin toisen kaarteeseen, siellä ollaan jo kovassa etumatkassa ajetaan. Ensimmäisenä hän kulkee edelleen Mäki-Jouppi, joka sai hyvän lähdön sieltä ensimmäisestä paalupaikalta. Pääsemme kolmanteen kaarteeseen. Mäki-Jouppi johtaa edelleen. Nyt näemme Millalta pienen pätkän täältä. Hän hyvin vakaasti hoitaa tämän kaarteen. Sieltä päästään eteenpäin ilman minkäänlaisia ongelmia. Hieman tietenkin formulassa mennään niin lähellä maata, että auto on meillä vaikea pitää kurveissa suorassa. Ja auto numero 3, Juha Mäki-Jouppi ajaa reteesti ensimmäisenä maaliviivalle. Perästähän sieltä tulee ensimmäisenä Ville Kivinen numero 66, sitten Joona Riettu numero 19, tämänkin Elias Niskanen ja vielä Milla Mäkelä. Ensimmäisessä kaarteessa meno on tiukkaa, mutta selkeästi väliä pidetään. Edelleen taistellaan tällä hetkellä 3.4 sieltä. Niskanen ja Riettu kovasti taistelevat, että kumpi pääsee 3.4. Ja nyt Milla Mäkelän autosta ilman kuvaa. Milla vetää hyvin 5. perässä. Mitä tapahtui? Nyt tuli kameran nykyinen roska, on tämä teippi. Ymmärtääkseni tämän jälkeen hyvin pian kamera irtosi kokonaan Milla Mäkelän autosta, joten pian emme näe enää kuvaa. Tällaista voi tapahtua Formula Ford-kisoissa. Meno on niin kovaa, että ne eivät edes GoProt pysy kyydissä. Nyt olemme taas maaliviivan perillä, mihin näemme tilanne ei ole vaihtunut. Siellä edelleen ensimmäistä ei enää näy, koska tällä hetkellä näemme tilannetta siellä kova taisto. Sieltä Riettu lähtee kovasti Ville Kivisen perään. Mustat autot ajavat tiukkaa, sillä ensimmäisenä pitkällä menee Mäki-Jouppi. Mäki-Jouppi on itse herra. Hän vetää ensimmäisenä ja sillä aikaa taistellaan kakkossijasta. Siellä näemme auto numero 19, eli siis Joona Riettu. Riettu kovasti yrittää siellä päästä Ville Kivisen kannoille. Siellä taustalla sitten tulevat sekä Elias Niskanen että Milla Mäkelä. Nyt taas näemme hieman kuvaa täältä maaliviivalta, ketä sinne iskeytyy. Sinne iskeytyy ymmärtääkseni ensimmäisenä edelleen Kivinen ja sitten Riettu. Taistelu on kovaa näiden kuskien välillä. Tällä hetkellä taistelu on vielä täysin auki. Ainoa kuka viilettä ensimmäisenä lähes ilman minkäänlaista vastustusta on itse Juha Mäki-Jouppi numero 3. Muut vääntävät vielä jälleen kerran. Näemme hieman kuvaa täältä maaliviivalta. Kuka sinne meni Mäkinen ja seuraavana sieltä tuli sisään Riettu ja Kivinen. Ja saavumme toiseen kaarteeseen, missä Mäki-Jouppi vetää ensimmäisenä suvereenisti. Häntä ei kukaan estä. Mitä tapahtuu? Siellä on tilanne päällä. Reittu ja Kivinen ovat meilingissä. Ja Reittu pääsi sisäkaarteen kautta ensimmäiseksi. Kivinen yrittää ohittaa, mutta ei pysty. Reittu pitää kovana miehenä paikat kiinni. Siitä ei pääse ohitse mikään. Kissakaan ei pääsisi ovesta. Reittu on ensimmäisenä. Onko Kivisellä vielä mahdollisuus ohittaa? Nyt mennään jo maaliviivalle. Edelleen on Reittu ensimmäisenä. Onko tämä Kivisen loppu? Joutuu Kivinen kolmossijaan tyytymään. Katsotaan vielä. Nyt näemme vielä maaliviivan. Siellä lippu liehuu jo. Ja tietenkin Mäki-Jouppi on ensimmäinen. Hän on itse herra. Mutta katsotaan, kuka se tulee seuraavaksi. Odotamme jännityksellä. Lippu liehuu. Kuka siellä on? Ja se on Reittu. Kivinen jää kolmoseksi. Näin kävi tässä kisassa tänään. Kovaa ajoa, tasaista ajoa. Jäi yhdestä ohituksesta kiinni loppupäin. Näin välillä käy Formula Fordien maailmassa.
Näemme nyt vielä voittajat, miten tässä kisassa sitten loppupeleissä käy, niin annetaan pienet palkinnot kaikille. Ensimmäiseksi hän tuli, niin kuin odotettikin, numero 3 Juha Mäkijouppi, toisena numero 19 Joona Reittu ja kolmantena numero 66 Ville Kivinen. Tiukka matsi, pojat, tiukka matsi. Formula Fordien jälkeen pääsemme vauhdikkaiden Extreme Race-autojen jännittävän maailmaan. Paikalta tässä kisassahan lähtee metsästämään pisteitä Tommy Sundström, autolla numero 15. Extreme Carit ovat minun mielestäni aika jännän näköisiä autoja, hieman tästä ladamallia, ei nyt sentään. Mutta nyt olemme lähellä, siellä punaiset valot vilkkuvat jo, kohta päästään vauhtiin ja vihreä valo syttyy nyt! Ja autot pääsevät kovaan vauhtiin siellä. Lähdetään ensimmäiseen kaarteeseen. Siellä se ensimmäisenä oli Tommy Sundström, keltaisella autolla toisena tällä hetkellä Mick Maaten numero 61, joka kovasti painaa päälle. Näemme tämän kisan tiukkoja aikoja, olen varma. Extreme-autot ovat, niitä on monta, ja ne ovat hyvin niin kuin tasaväkisiä kisassa, joten voimme nähdä ohituksia ja mielenkiintoisia tilanteita. Siellä kuitenkin Sundström tällä hetkellä vetää varsin suvereisesti ensimmäisenä, Mick Maaten tulee kovaa vauhtia perästä. Muut autot ovat aika hyvässä letkassa, hieman siellä ohituksia peräpaikoilla, niin kuin usein näissä kisoissa. Usein käy niin, että johtokolmikko on usein hyvin tasainen, ja muut sitten joutuvat tekemään hieman enemmän työtä pysyäkseen paikoillaan. Siellä jatketaan toiseen käännökseen. Itse asiassa kolmanteen käännökseen. Nyt ollaankin taas maaliviivalla, missä edelleen ensimmäisenä Sundström ja toisena Mick Maaten. Mutta Maaten on nyt, mitä tapahtuu? Hän on päässyt suoraan aivan, ja Maaten on mennyt ohitse! Maaten meni maaliviivan jälkeen ohitse ensimmäisessä kaarteessa, ja siellä menee, mitä tapahtuu? Sundström lentää radalta, menee offroadiin, menee nurmikolle. Pystyykö hän jatkamaan kisaa? Sundström, voitko nousta sieltä enää? Voiko auto numero 15 päästä sieltä enää eteenpäin? Kaikki painavat ohitse, kaikki viimeisimmätkin menevät. Sundström, voitko? Sieltä Sundström nousee vielä. Mitä siellä tapahtuu? Numero 95, eli nimittäin Allan Tiganen ohittaa, ei pääse ohittamaankaan numero 99 Gren Thunderia. Nämä kaksi kaksikkoa ovat usein taistelevassa. He ovat kaksi ykköstason kuskia, jotka taistelevat paremmuudestaan kovasti, mutta kuitenkin Tiganen pääsee ohitse maaliviivalla. Tämä on tiukka kisa, Tiganen ja Thunder. Kaksi kovaa kaksikkoa, siellä matsaavat keskenään, ai, mutta päästä maaliviivalle. Tiganen on kuitenkin ensimmäinen numero 95. Ja nytten, mitä tapahtuu? Mick Maate. Kukaan ei pysty vastustamaan nämä Maatea nyt kun Sundström on poissa kisasta. Siellä tullaan perästä kovasti, mutta ei Mick Maatea, ei kukaan voi voittaa. Mick Maate vetää ensimmäisenä siellä. Numero 61, keltainen paholainen, ei tähän pystytä kukaan vastustamaan. Siellä tullaan perästä, mutta ei pärjätä. Nyt ollaan kolmannessa kierroksessa. Siellä vetää Mick Maate ensimmäisenä. Ai, ja siellä lippu jo liehuu. Maaliviivalla Mick Maaten pääsi ensimmäisenä maaliin ja muut tulevat kovasti perästä. Näin kävi, Sundström oli kisa, mutta ei voi mitään. Siellä siis voittajaksi päätyi numero 61 Mick Maaten, kakkosena numero 8 Kari Aarnio ja kolmantena numero 11 Timo Gönthal. Viikonloppuna käytiin myös kaksi muuta Extreme Race-kisaa, mutta niitä emme ehdi näyttää. Extreme Race 2. ykköseksi tuli numero 61 Mick Maaten jälleen kerran, kakkosena numero 15 Tommy Sundström ja kolmosena numero 3 Kari Aarnio. Long Raceissa ensimmäiseksi tuli numero 27 Rami Raitanen, kakkosena numero 8 Kari Aarnio, kolmosena numero 5 Niko Kankkunen. Seuraavaksi näemme V8 Thundercasten kisan, missä on jännittävä tilanne. Siellä on siis vanha mestari Jari Nurminen numero 30 sekä nuori haastaja Toni Lähteenmäki numero 92. Tässä tulee siis tiukka kaksintaistelu ja sieltä lähti lentävä lähtö Thundercars-autoille, entisille Camaro-autoille, isoja autoja, leveitä autoja. Ensimmäiseen mutkaan tultaessa Jari Nurminen on kärjessä. Sen seuraavana tulee Toni Lähteenmäki, joka pääsee juurikin ohittamaan sieltä toisen kilpakumppaninsa. Tämä on autoilupiirissä tällä hetkellä todella kohuttu kilpakumppanuus Jari Nurminen ja Toni Lähteenmäki, vanha kalifi ja hänen uusi haastajansa, nuori Arabian prinssi Toni Lähteenmäki itse. Ja nyt ollaan toisessa mutkassa, siellä edelleen pysyy kärkipaikat samoina. Ja nyt nähdään jo ensimmäisenä maaliin tuli jälleen kerran Jari Nurminen ensimmäinen kierroksella numero 30. Katsotaan voiko tilanne vielä muuttua, pääseekö Lähteenmäki yllättämään jossain vaiheessa itse mestarin. Siellä näemme, autot pääsevät jälleen kerran ensimmäisen kurviin. Tässä kyseisessä sarjassa on 11 autoa, 11 kilpailijaa, eli siinä on aika paljon kisailijoita. Pääsemme seuraavaan kaarteeseen, siellä tiukka tilanne. Ja mitä tapahtuu numero 50? Janel Nurminen yritti törmätä Raimo Kesseliin, mutta joutuu kuitenkin itse offroadiin. Raimo Kesseli ei käynyt mitään, numero 22 sininen kiiltävä torpedo jatkaa matkaa. Siellä edelleen Kesseli vetää, hän pääsi hyville tiloille, vaikka hänet yritettiin kolkata ulos radalta. Voi minkä teit Janel Nurminen, numero 50, mutta silti Janel yrittää. Janel on tiukka kilpailija, hän yrittää päästä ohitte sieltä. Ian Vaidenia numero 44 yrittää sitä päästä, mutta ei onnistu. Janel jää kuitenkin taakse. Laskujen mukaan Janel on tällä hetkellä viidentenä, ei pääse ohittamaan Ian Vaidenia numero 44. Vai pääseekö? Sieltä lähtee taas. Ei. Nyt päästiin taas maaliviivalle ja nyt näemme taas kärkikaksikon. Mitä tapahtui? Sieltä meni Lähteenmäki meni ohitse. Ai, numero 92 meni ohi 30, mutta ei. Nurminen ei anna periksi. Ei, mitä tapahtui Jarille? Jari joutui nurmikon kautta, hän ei päässyt ohitse.
Tomi Lähteenmäestä. Voi Lähteenmäki. Olet kyllä kuningas. Pääsit ohitse vanhasta mestaristasi Jari Nurmisesta. Ja 92 siellä menee. Ei kyllä. Tämä kisa on nyt niin tiukka, että täällä on jännittää oikein selostajan kopissakin. Ja mennään taas maaliviivalle siellä. Ai. Nyt ollaan toinen. Tämä on kaikkein kriittisin ehkä mutka on tämä toinen mutka. Täällä tapahtuu monia ohituksia, mutta pääseekö numero 30? Pääseekö Jari Nurmi ohittamaan? Ei pääse. Lähteenmäki jatkaa ja suvereenisti eteenpäin. Numerolla on 92. Ai, nämä kamarat ovat vahvoja autoja, niillä ajetaan todella kovaa vauhtia. Ja nyt kolmas mutka. Tämä on toinen kriittinen mutka, täällä päästään ohituksia, mutta ei, kyllä. Lähteenmäki on ohittamaton, ajaa niin tiukasti, että häntä ei päästä vain ohittamaan. Ei Lähteenmäkiä ohita Erkkikään, kukaan ei tästä pääse ohitse. Jälleen kerran saavun maaliviivalle, siellä on jo iso väli. Numero 39 välissä. Jari Nurminen ei nyt vain pääse lähelle. Lähteenmäki ajaa suoraan maaliviivalta tälleen kerran. Ja nyt siellä liehuukin. Ja kyllä, Lähteenmäki tuli ensimmäisenä maaliin. Jari Nurminen jäi kakkoseksi tällä kertaa. Ai. Lähteenmäki on kova kuski. Sille ei voi mitään. Tässä kisassa nyt voittajaksi selviytyy siis numero 92 Toni Lähteenmäki ja toisena numero 30 Jari Nurminen, vanha kettu. Kolmosessa tuli numero 22 Raimo Kesseli, sininen torpedo. Tiukka kisa, että puoleen väliin kylän suurin piirtein hiillosti Jaria ja sitten löysin yhden ohituspaikan. Jari koitti saman tein takas tonne suoran päähän, mutta valui sen verran leveäksi, että mä sain vähän siihen eroa ja mä vaan koitin tulla niin kovaa kuin pystyin, että sais eroa pidettyä. Ja hyvin meni. Kaikki niinku puitteet ja rata on tosi hieno, mutta ainut miinus on se, että rata on tosi likainen, että siellä on paljon kumia ja kaikkea roskaa. Ne kun saa vielä siivottua, niin hyvä on. Nyt pääsemme V1600-autojen maailmaan. Kyseessä on pienemmät autot, monelle kuljettajalle Formula Fordien jälkeen seuraava askel. Kyseessä on myös yksi edullisimmista luokista harrastaa rata-ajon saralla. Ja sieltä lähteekin piikkipaikalta Janne Lähde numerolla 76. Ja olemme valmiita lähtöön. Tällä kertaa ei ole lentävää lähtöä, vaan lähdetään ihan peruspaikalta. Ja sieltä lähdettiinkin liikkeelle. Numero 76 Janne Lähde heti ensimmäisenä. Mahtavaa, liikutaan eteenpäin tässä. Ensimmäiseen kaarteeseen siellä on todellakin ensimmäisenä numero 76 Janne Lähde kovasti vetää sillä eteenpäin. Muut tulevat perässä kuin apinat jahdeten banaanilaumaa. Toisen mutkaan tultaessa edelleen johtaa Janne Lähde, toisena tulee Arttu Kilpi. Kolmantena siellä näemme Emil Westmanin, sen jälkeen Veera Virtanen ja viimeisenä Jussi Kuusiniemi numero 54, ei viimeisenä vaan viidentenä. Ja siellä edelleen jatketaan matkaa. Mitä tekee Kuusiniemi numero 54? Musta auto, musta kilpuri jatkaa ja siellä edessä Veera Virtanen numero 7, sininen auto. Ja nyt maaliviivalle edelleen ensimmäisenä on vanha kunnon Janne Lähde 76, edelleen kakkospaikkaa pitää Arttu Kilpi. Siellä jatketaan, kaksikko vetää ensimmäisenä, he ovat saaneet hyvän etumatkan kaikkiin muihin. Kilpi, mitä siellä tapahtuu, mitä? Ei herranen aika, numero 54. Eli siis toisaalta nimeltään Jussi Kuusiniemi yrittää ohittaa Emil Westmanin. Hän on ohittanut aikanaan Veeran ja nyt hän ohittaa nyt jälleen kerran. Siellä yritetään mennä Westmanin ohitse. Ei pääseekö Kuusiniemi ohitse? Emil Westman, ei. Emil Westman pitää paikkansa. Hän ei ataille. Numero 3, Emil Westman. Lännen mies, siellä länsimies itse. Ei päästä ohitse, kova kuski. Ei, mutta pääseekö Kuusiniemi pääsee tailleen kerran sisämutkan kautta sisäkaarteesta. Ei voittele mitään. Nyt on kova kaksikko ajamassa. Nyt kovasti taistellaan kolmossijasta. Kuka pääsee palkintopalleille? Ensimmäiset sijat näyttävät kovasti olevan Lähteen ja Kilven hankinnassa, mutta näemme sitten, onko se Kuusiniemi vai Westman. Kumpi pääsee kolmossijalle? Täällä on tiukkaa ottelua. Kovasti perässä viidentenä seuraa Veera Virtanen. Hienoa taas nähdä naisia selviävän urheilussa, autourheilussa erityisesti. Ja nyt päästiin taas maaliviivalle. Mitä siellä tapahtui? Ai, ollaanko finaalissa? Ei, sieltä tulee taas 3. Ai, tämä on tiukka. Tätä odotetaan, tätä jännitystä. Tää on niitä harvinaisia kisoja, joissa jälleen kerran ykköspari, ensimmäinen ja toinen on lähes jo selvillä, he voivat olla, mutta 3. ja 4. taistelee kovasti. Siellä edelleen nyt yrittää taas Westman päästä Kuusiniemeen kiinni. Yrittää päästä sen takapuskurin yllättämään, tekemään salaisen iskun, mutta ei onnistu. Siellä edelleen hän on kova. Kuusiniemet ei niin vaan ohiteta, siitä ei mennä ohitse kuin Ladon ovi pitää numero 54, näkyy vain takapeilissä. Westman ja Kuusiniemi siellä edelleen taistelevat kovasti. Nyt päästä maaliviivalle. Miten siellä edelleen on? Kuusiniemi on ensimmäisenä numero 54 ja nyt nähdään lippu liehuu ja ainoa ensimmäisenä on Lähde ja Kilpi, niin kuin odotettiin, mutta kuka on kolmas? Kuka sieltä tulee? Sieltähän tuli Kuusiniemi, oi Westmania. Tässä nyt annettiin pieniä aikasakkoja edellisille kilpailijoille, joten nyt näemme todellisen kilpailun lopputuloksen. Kuka oli ensin todellakin ykkösenä? Ensimmäiseksi tuli numero 76 Janne Lähde, toisena numero 7 Veera Virtanen ja kolmantena numero 54 Jussi Kuusiniemi. Yllättävää, mutta näin välillä aikasakot aiheuttavat tällaisia muutoksia tilanteessa. Se oli Lähtö vähän epäonnistui ja jäin siinä sitten yhden sijoituksen ja sitten
koitin tuosta Westmanista takaisin Oitoilla päädyssä ja oikein päässyt sitten. Sitten meni mulla oma mutka vähän leveäksi, että tuli Kuusiniemi Jussi vielä ohi. Ja aina siinä poikien perässä sitten ja sitten rupesin kattelemaan tuossa, että rupesi tulee noita plus 20 sekunnin aikasakkoja ja sitten joku päästi vielä öljyt tonne radalle. Et mä olin vähän siinä uskossa, että olisi joku 4 ollut ehkä ja näin ja ajelin vähän niin varman päällekin siinä vielä, ettei vaan niin suostu radalta, kun muutama auto lähti. Ihan tosi tyytyväinen on tähän näin. Ostbotnien ist bekannt für seine Landschaften. Es ist auch bekannt für seine Autohändler. Daher wählen wir die besten Autos des deutschen Automobilmarktes und bringen sie nach Finnland. Auf Wunsch sogar vor ihre Haustür. Bayern Car. Ja näin palaamme mainoskatkolta ja jännittävä V1600-sarja jatkuu toisella lähdöllään. Viimeisessä kisassa nähtiin kovaa taistelua sekä ihan loppumetreillä aikasakkojen kautta pieniä muutoksia tuloksessa. Niin nyt näemme miten käy. Eli nyt ollaan ensimmäisenä siellä, ymmärtääkseni on jälleen kerran vanha kunnon lähde ja sen jälkeen Kilpi, Kuusiniemi, Westman. Kova viisikko, vielä tietenkin Veera Virtanen. Nyt lähti käyntiin tämä kisa jälleen kerran. Katsotaan miten tässä käy. Heti ensimmäisenä kukapas muu kuin lähde siellä ensimmäisenä ja muut seuraavat perästä. Tämä on kyllä jälleen kerran tulee nähdäänkö samalla jännitystaistelu kuin edellisessä kisassa, missä viimeksi Kuusiniemi ja Westman taistelivat loppuun asti. Siellä ajetaan kaarteeseen ja mitä siellä radalla on, jonkunnäköistä pölyä vai mitä tää on ja siellä oikein pöllyää. Voi, on hieman valiteltu, että rata olisi likainen. Itse en siihen usko, kyllä radasta pitää huolta, mutta joku siellä pöllyää kuitenkin. Nyt, mikä tapahtuu? Päästään kohittamaan. Siellä vetää lähde ensimmäisenä. Lähde vetää ja siellä on Westman, siellä on Veera Virtasta. Kuka siellä rupeaa? Kuusiniemi yrittää ohittaa Virtasta. Virtanen, pidä paikkasi. Kuusiniemi yrittää tyrkylle, mutta lähde vetää kuitenkin. Lähde, Westman ja Kilpi ovat tällä hetkellä kärkikolmikossa. Päästään juuri maaliviivalle. Saa nähdä, mitä tässä kisassa käy. Nyt on jännitysnäytelmät mestoilla, että saa nähdä mitä käy. Siellä edelleen lähdevät ensimmäisenä. Mitä tapahtuu? Tuleeko sieltä? Tuleeko Kilpi? Pääseekö Kilpi? Kilpikö vetää sieltä ohi? Ei vedä. Kilpi vetää. Vetääkö Kilpi? Ei onnistu vetämään. Kilpi yrittää. Kyllä Westman pitää paikkansa. Westmanista ei mennä ohi. Westman on kuin suopainija, jota ei ohiteta. Vai ohitetaanko? Nyt kyllä jännittää täällä taas kerran. Ei, kyllä Westman hoitaa. Westmania ei ohiteta. Hänestä ei päästä. Nyt kun vielä pääsee sitten lähteenkin. Ei, lähde on suvereeni. Lähde on kuin itse mestari. Hän vetää sille ensimmäisenä. Häntä ei heti ohitetakaan. Sen sijaan Westman ja Kilpi pääsevät taistelemaan edelleen 2. ja 3. sijasta. Tässä järjestyksessä tällä kerran päästiin maaliviivalle. Perästähän tulevat sitten tietenkin Kuusiniemi ja Virtanen. Nyt pääsemme ohittamaan. Mitä tapahtuu? Sieltä menee, ei Westman menee ohitse, Westman lähteestä ohitse. Ja nyt on lähde, ykkösnumero, viime kisan voittaja on ohitettu. Westman pärjää, Westman vetää kuin käärme, iskee sieltä suoraan lähteen takaa, tätä ei odota kukaan. Ja oi, sieltä yritti myös, Kilpi yritti päästä ohittamaan lähdettä, mutta ei onnistunut, jäi itse sinne alle. Ai, nyt jäit jälkeen Kilpi, kannattiko ruveta yrittämään? Ei tiedä, pitää ottaa se paikka, jos siihen pystyy. Näin sanoi aikanaan Colin McRae. Nyt sitten etenemme. Siellä vetää ensimmäisenä Westman, lännen länsipoikamies, eli siis vanha kunnon cowboy. Häntä ei enää ohitetakaan nyt, kun on päästy alkuun. Lähde joutuu tyytymään siis tällä hetkellä kakkossijoihin, mutta tietenkään ei vielä ole viimeisellä kierroksella, eli tässä voi tapahtua vaikka mitä. Tämä on V1600 yksi jännittävistä sarjoista, koska jälleen kerran tapahtuu paljon muutoksia. Mutta mitä tekee Westman? Hän osuu pöllyyn, ja mitä Westman? Ohjausvirhe! Minkä teit Westman? Jäit 3. Sieltä meni ohitse sekä lähde, että menikö sieltä Virtanen, Veera numero 7 meni ohitse. Voi Westman, minkä teit? Tämä oli sinun loppusi. Vai voitko vielä nousta sieltä? Ei, sieltä tulee vielä Kuusiniemi ohitse. Westman, sinun ohjausvirheesi saattoi kostaa sinut tämän kisan. Sille Kuusiniemi ohitse, numero 54. Ai, Kuusiniemi, mutta ykkösiä pitää edelleen lähde. Ja seuraavana Veera Virtanen. Ai, tätä elämää. Nyt vielä. Westman yrittää vielä nousta parhaansa. Hän yrittää ohittaa Kilpiä. Kilpikin meni ohitse, mutta Westman taistelee. Westman taistele sieltä tiesi. Mutta ei. Kilpi menee ohitse.
Ja Lähde tulee maaliin. Lähde pääsee sinne. Virtanen, Kuusniemi, kaikki. Ja katsotaan vielä maaliviivalta. Kyllä, se on Lähde. Kyllä, se on Virtanen, se on Kuusniemi. Ai, miten kävi näin? Siellä onkin mestari itse Ari Vatonen. Onnittelee voittajia. Tässä kisassa kävi nyt näin, että ensimmäiseksi tuli numero 76 Janne Lähde, toisena numero 7 Veera Virtanen ja kolmantena numero 54 Jussi Kuusiniemi. Tällä kertaa ei sakkoja annettu. Huhhuh. Ja sitten V1016 hieman pienempiin autoihin takaisin Formula Fordien maailmaan. Jännittävä formulakisa jatkuu. Edellisen kisan hän voitti aivan suvereenisti itse Juha Mäki-Jouppi. Kova mestari, mutta saa nähdä miten käy tällä kertaa. Kisa on tiukka ja sieltä lähdettiin taas liikenteeseen. Formulat liukuvat radalla kuin lepakot. Päästään eteenpäin sieltä heti ensimmäiseen kaarteeseen. Ja toisessa kaarteessa siellä Mäki-Jouppi on todella suvereenissa johdossa. Sille ei kukaan voi mitään, muut tulevat perästä. Siellä kaikki vaan joutuvat kumartamaan herran Mäki-Joupin edessä. Ja mitä on tapahtunut? Itse asiassa tässä kisassa meidän vanha ystävämme Milla Mäkelä, hänellä köppi ongelma ja autohan kusahti totaalisesti. Se odottaa tuolla, se nähtiin äsken. Milla joutui keskeyttämään kisan, mikä on aina yhtä ikävää. Siellä näemme Donitsin kuosisessa autossa itse Reitun, mutta ei mitä tapahtui. Ensimmäisenä maaliin Mäki-Jouppi taas kerran tältä kierrokselta. Mäki-Jouppi on kuule itse mestari, hän ei nyt tässä kisassa oikein voi tähän mitään, mutta kukaan ei enää tiedä. Kisassa voi tapahtua mitä vaan, sieltä voidaan vielä löytää jonkin näköinen uusi tuuli, itse kamikaze tuuli, jolla noustaan ja saadaan sieltä otettua kiinni Mäki-Jouppi. Toisaalta Mäki-Jouppi kyllä vetää tälläkin hetkellä kolmannessa kaarteessa todella suvereenisti autossa numero 3, puhtaan valkoinen kuin lumi ensimmäisenä talven päivänä. Ei voi Mäki-Joupille mitään. Siellä kuitenkin kova taistelu on meneillään tälläkin hetkellä taustalla, mutta Mäki-Jouppia haittaa. Kylmän rauhallisesti hän pystyy ajamaan ensimmäisenä täysin kiinnitetty huomioon muuhun kisaan, koska jos on ensimmäinen, ei tarvitse muista huolehtia. Sieltä perästä siis kovasti tullaan, sieltä tulee Reittua, sieltä tulee Kivinen, sieltä tulee Niskanen. Kaikki kolme ovat perässä ja taistelut kovasti muista palkintopalleista. Mäki-Jouppi sen sijaan johtaa ensimmäinen edelleen. Kakkoskäännökseen tullaan ja siellä se Mäki-Jouppi vetää ensimmäisenä Juha. Sen jälkeen tulee Kivinen, Niskanen ja vielä Reittu sieltä yrittää kovasti ohittaa, mutta ei täysin pääse Niskasen ohitse. Voi Reittu, miten kävi. Ai, ei silti. Tällä hetkellä kisa on niin tiukkaa, että tämä voi vielä muuttua vaikka mihin tästä. Ainoa kerta kisa on täysin loppu on ikävä kyllä Milla Mäkelä, joka ikävä kyllä ensin halusi GoPro ensimmäisessä kisassa ja nyt hävisi auto toisessa. Sille ei voi mitään. Jälleen kerran ollaan siis maaliviivalla. Siellä näytti menevän Juha Mäkipää. Ei Mäkipää, vaan Mäki-Jouppi. Ja nyt näytetään jo ensin ykköslappua. Ollaan viimeisellä kierroksella. Sieltä päästään eteenpäin, ohitetaan vauhdilla. Mutta edelleen standingit ovat hyvin samat. Mäki-Jouppi johtaa, perästä tulevat Kivinen, Reittu. Mutta mitä? Niskanen ja Reittu taistelevat kovasti. Mikä tilanne on päällä? Ei. Voiko tämä tästä nousta vielä? Voiko Reittu nousta sieltä Niskasen tilalle kolmospaalille? Se nähdään tässä aivan pian. Tämä on jännittävää viimeisen kierroksen taisto. Ai, kun jännittää taas kerran. Ja sieltä tullaan kolmanteen kaarteeseen. Mitä tekee Niskanen? Niskanen ohittaa täydellisesti. Ei päästä mitään mahdollisuutta mennä ohitse hänestä. Ei, Niskasta ei niin vaan ohiteta. Hän on kuin härkätalli, josta ei ohitse päästä. Sieltä tulee perästä. Ei, nyt ollaan maaliviivalla, lippu liehuu ja se on Juha Mäki-Jouppi. Häntä ei niin vaan voiteta. Hän oli jälleen kerran voittaja. Hän on voittanut molemmat kisat tässä Formula Ford-kisassa. Formula Fordihan käytiin samalla viikonloppuna vielä kolmas kisa, ja jälleen kerran meille aikaa näyttää, mutta tässä ovat nyt toisen kisan voittajat. Ensimmäisenä numero 3 Juha Mäki-Jouppi, toisena numero 66 Ville Kivinen, kolmantena numero 12 Elias Niskanen. Toisessa kisassa, tai siis kolmannessa viikonloppuna, voitti jälleen kerran kolmonen Juha Mäki-Jouppi, toisena 66 Ville Kivinen, kolmantena numero 19 Joona Reittu. No, ollaan viime vuodesta opittu aika paljon ja nyt on saatu auto kohilleen sitten tällekin radalle, niin ei kai se muuta vaadi sitten. Aika vauhdikas, että pari lujaa jarrutusta ja sitten pari sellaista vähän niin kuin vaativampaa mutkaakin, mutta aivan mun mielestä mukavaa radaa. Seuraavaksi palaamme taas V8 Thundercasten pariin, missä jännitysnäytelmä edelleen jatkuu. Eli siis vanhan mestarin Jari Nurmisen ja uuden tulokkaan Toni Lähteenmäken taistelu on edelleen kesken. Viime kierroksella Toni Lähteenmäki tuli ensimmäiseksi ja sitten kakkoseksi tuli Jari Nurminen. Mutta nyt katsotaan miten käy. Ja jälleen kerran lentävä lähtö. Thundercast ovat nopeita autoja, ne on parempi käynnistää vauhdista. Ja nyt päästään ensimmäisen kierrokseen. Siellä on vauhdissa
Nurminen, Lähteenmäki, mutta mitä tapahtuu? Mitä tapahtuu? Numero 30 Nurminen työnsi numeron 92, eli Lähteenmäen pois radalta. Lähteenmäki joutui suoraan siellä pöllyä nurmikkoon. Mitä? Voitko tästä Lähteenmäki enää nousta? Mitä sinulle tehtiin? Nyt kyllä Nurmiselle. Toivottavasti tästä tulee sakko. En tiedä, mutta Nurmiselle kävi huonosti. Kesseli numero 22 siellä johtaa. Eli Kesseli sai tästä mahdollisuuden, kun Jari käytti aikaansa sabotoimiseen. Ei sabotoimiseen, tietenkin kaikki on laillista sodassa ja rakkaudessa sekä Thundercarsissa. Mitä se tulee? Lähteenmäki on noussut. Lähteenmäki yrittää kovasti. Lähteenmäki ei luovuta, hän ei ollut luovutuksen mies, hän vetää sieltä ohitse, 92 sieltä nousee, ai, ei kukaan kuule estä, Lähteenmäki sieltä tulee, vanha kalifi, ei sentään, Jari Nurminen on vanha kalifi, Lähteenmäki on uusi nouseva Arabian prinssi, mutta sieltä tulee, ja nyt ollaan maaliviivalla, kyllä siinä ensimmäisenä menee Jari Nurminen, ai, kakkosena Kesseli, mutta voiko Lähteenmäki nousta, nyt on todellinen jännitysnäytelmä, siellä taas, Lähteenmäki ei ole Lähteenmäki, vaan siellä on Kesseli sekä Jari Nurminen vetääkö hän Kesselinkin pois? Jari Nurminen, mitä teet? Ei, Kesseli ei tällaiseen lähde. Hän päästää Jari Nurmisen, ei päästä, tietenkin taistelee kovasti, mutta sieltä sisäkaarteen kautta pääsi jälleen kerran Jari Nurminen ohittamaan. Ai, Jari. Vanha mestari itse on ottanut jälleen kerran paikkaansa. Hän on ykkösenä. Missä taas on Lähteenmäki? Missä on haastaja? Tällä kertaa ykköspaikoilla on siis Jari Nurminen ja Kesseli. Keitä kumpaakaan ei tällä hetkellä kukaan oikeastaan edes haasta. Mutta missä on? Missä on uusi tulokas, uusi toive? Jedin paluu. Missä on Tomi Lähteenmäki? Siellä hän menee. Siellä kulkee. Hän on taas jälleen kerran päässyt ohittamaan. Hän on jo lähellä voittoa, ei sentään, mutta koko ajan lähestyy. Hän ei luovuta. Sieltä mennään. Siellä menee ensimmäisen edelleen Nurminen, toisena Kesseli. Sieltä tulee jo neljäntenä. Oi, Lähteenmäki, nyt ota kiinni kaikki. Mitä teit Lähteenmäki? Nyt ei voi syyttää enää edes Nurmista. Nyt on ihan Lähteenmäen oma vika. Ohjausvirhe ja suoraan päin puistikkoa. Siinä tuli jo 3 paikkaa menetettiin. Itse asiassa oliko 4? Ei, tämä taisi olla se 3, sanoin väärin. Voi Lähteenmäki, nyt olit jo voittamassa, olit jo 4, mutta nyt olet taas tippunut. Oletko jo 8? Voi Lähteenmäki tätä elämän tuskaa ja Suomi itkee. Sen sijaan Jari Nurminen ajaa edelleen ensimmäisenä. Kesseli on kakkosena sinisellä torpedollaan. Jari Nurminen ensimmäisenä mustalla autollaan. Tämä on nyt kyllä numero 30. Ja nyt vielä yrittää Lähteenmäki, vielä yrittää nousta sieltä. Nouse Lähteenmäki, nouse. Hän vedetään ohitse sieltä, mahtavaa. Lähteenmäki kuitenkin pyrkii. En tiedä voiko enää pallopaikalle päästä, mutta hyvä kuitenkin Lähteenmäki, ette luovuta. Ette pienistä elämän pettymyksistä jää itkemään rannalle ja ruikuttamaan. Tämä on todellisen miehen, todellisen taistelun, todellisen rallikuskin merkki, että ei luovuteta vaan noustaan sieltä. Ei se kuinka monta kertaa kaatuu, vaan kuinka monta kertaa nousee sieltä ylös. Mutta siellä edelleen ensimmäisenä vetää numero 30 Jari Nurminen, kovasti vetää, ei näytä olevan ketään edes perässä. Missä on Kesseli, missä on haastaja? Siellä on Kesseli. Tämä nyt näyttää, että Jari Nurminen on ottanut todellakin niskalenkin tästä kilpailusta. Siellä nähdään autonsa, uskomaton sininen auto numero 30. Ei Kesseli, ei Jari Nurmista tässä kukaan pysäytä. Herranen aika, hän on täysin vastustamaton mestari tällä hetkellä. Sinne tullaan maaliviivalle. Ai, ja vielä ruutulippuja liehuu ja ei, sinne meni Jari Nurminen. Oi, mutta jälleen kerran Jari Nurminen sai 30 sekunnin aikasakon ja näin kävi, että ensimmäiseksi tuli numero 22 Raimo Kesseli, toisen numero 50 Janel Nurminen ja kolmanten numero 24 Petri Blomqvist. No se oli oikeastaan ohi jo ekan mutkan jälkeen, että Nurmisen Jari painoi mut siinä pihalle ja sai siitä vissiin 30 sekunnin rangaistuksen, että nostin sitten lopputuloksessa 4, mutta eikö se paljon enää lohduta. Joo, tai meillä oli varmaan pyöränkulmat ja kaikki aivan sekaisin sen kolarin jälkeen, että tosi vaikea oli ajaa. Hyvä, että nosti pari sieltä. Ja sitten onkin aikapäivän viimeiselle kilpailulle, nimittäin todella jännittävälle Legends 2 kisalle, Legendsin toisen lähdölle. Viime kisa oli jännittävä, siellä vanha mestari, hallitseva mestari Johan Ahokas voitti. Ja nyt nähdään, miten Juhanille käy tällä kertaa. Vai voiko olla joku muu, voiko olla Jesse Kari, vai voiko olla esimerkiksi Tuomaala, tässä on monta. Ja nyt näemmekin sieltä, kisa lähti käyntiin, Johan Ahokassa hyvän lähdön, hyvän tasaisen, voimakkaan lähdön. Ei kuitenkaan päästä ensimmäiseksi, hän ei pääse aloittamaan pallopaikalta, mutta katsotaan pääseekö ohittamaan. Siellä on Tuomaala heti ensimmäiseen mutkaan pääsemme vauhdikkaasti. Siellä kovasti Legends-autoja on todella monta, kisaajia on monta. Tässä kisassa on kyllä paljon muuttujia mukana. Ei koskaan tätä kerrota. Mitä siellä on käynyt? Sinnehän Vilenin auto, vanhan ystävän Vilenin auto on täydelläkin rupsahtanut sinne kadulle. Äkkiä Vileen poistu tieltä, että jää alle. Välillä käy näin, että autot eivät toimi. Vileenillähän oli jo viime kesänä ongelmia auton kanssa. Ne ovat selvästi jatkuneet tähän toiseen lähtöön. Mutta välillä käy näin. Onneksi Rata SM ei ole yhdestä kisasta kiinni. Pistetä saa vaikka mistä. Siellä näemme Jesse Kari numero 20. Hän ei ole tällä kertaa top 3 4, mutta yrittää kohti sinne päästä. Ja nyt Johan Ahokas pääseekö noittamaan. Kova taistelu käynnissä Tuomaalan kanssa. Tuomaala vetää ensimmäisenä mustapunaisella autollaan. Johan Ahokas on harvinaisen epävakaat ajamista. Hieman käydään nurmikoilla. Voi johtua tästä läheisyydestä, koska autot ovat aivan kiinni toisissaan. Takapuskuria nuollaan jo.
Tämä olisi suoraan sanottuna epämääräistä, jos autot olisivat ihmisiä, mutta ei ole. Tämä olisi nyt ollaan autoja, ei tiedetä mitä se tehdään, mutta kyllä Juhan Ahokas siellä kovasti kokeilee, kovasti taistelee, hän yrittää ohittaa, pääseekö ohittamaan, pääseekö? Ei sentään, hieman osutaan takapuskuriin, mutta ei päästä ohittamaan. Taistele Juhan, taistele! Tuomaala vetää ensimmäisenä, häntä ei pysäytä mikään, Tuomaala on kova jätkä, hän ei estä. Kaikki kuskit ovat top 3, sanotaanko jopa top 5 lähes toisessa arvoisia. Oikeesti näitä kuskeja ei pysty verrata toisiinsa, he pystyvät taistelemaan missä tahansa tilanteessa. Mutta eroja kuitenkin on, joku on aina parempi. Tänään nähdään kuka on, onko Tuomaala, onko Ahokas tässä kisassa. Siellä kovasti taistellaan. Siellä on päässyt 3 jo Jesse Kari, mutta Juhan Ahokasta ei haittaa, hän ei huomaa edes takapeiliin, koska hänen silmänsä on täysin keskittyneet, hän menee ohitse, Tuomalasta ohitse, Juhan Ahokas menee ohitse, ei tätä juhlaa, kun Juhan Ahokas on ensimmäisen jälleen kerran, mutta se ei ole niin helppoa. Tuomaala ei luovuta, hän on siellä valmiina. Hän on kuin hailaivan perässä, hän taistelee, hän yrittää etsiä. Jos nyt Juhan Ahokaksella ollenkaan tuhoutuu, keskittyminen herpaan tulee yksikään paikka, mistä päästä ohitse, niin sieltä tulee. Kun Villarinpollo bussiin yrittää Tuomaala mennä ohitse, mutta tällä hetkellä se ei onnistu, koska numero 2, Juhan Ahokas, vanha mestari, ei päästä ohitse. Hän ei niin helposti herpaannutta keskittymistään. Nyt ollaan taas maaliviivalla. Mitä tapahtuu? Ollaan todella kiinni puskurissa. Ei, mitä menee? No sinne meni kuitenkin ensimmäisen Juhan Ahokas. Kisa on tiukka, tämä on jännittävää. Legends-kisoissa aina jännitys herää. Juhan Ahoksella tie täysin tyhjä. Nyt pidät Juhan vain auton hallinnassa, etkä tee virheitä. Ei kyllä. Nähdään, että auto ei tärise. Juhan on vakava mies. Häntä ei helposti pelästytetä. Hän ei huolehdi tällaisesta. Mutta sinne mennään toisen karteeseen. Voiko tässä tapahtua jonkunnäköisiä? Siellä yrittää kovasti hakea paikkaa Tuomaalla. Hakee, mutta ei tule. Mitä Juhan teet? Juhan ajaa hyvin. Ai nyt! Voiko tämä kostautua käydin nurmikon kautta? Voiko tulla tästä hidastuksia? Ei tule. Ei tullut. Siellä taistellaan kovasti 3 paikasta. Kovaa vauhtia taistellaan numero 58 ja numero 20 autossa Jesse Kari. Kova taistelu tässä meneillään. Miten tässä käy? Legendseistä ei ikinään voi tietää. Siellä yrittää Tuomaalla, mutta Juhan ottaa hieman pesäeroa. Juhan menee vauhdilla, yrittää ottaa, mutta nyt vaalisuoralla taas kerran. Tämä on mahdollisuuksia kiihdyttää tässä tilanteessa. Mitä voi tehdä? Katsotaan, miten tilanne etenee. Juhan tulee maaliin kuin vanha koira. Ei häntä estä mikään. Hän ajaa sinne. Ai. Voiko olla tässä? Voiko olla, että Juhan Ahokas todellakin voittaa päivän toisensakin Legends-kisan? Mestarista ikinä en tiedä. Mutta mitä tekee Tuomaala? Tuomaala on kiinni. Tuomaala yrittää koko ajan. Aina kun näemme, niin Tuomaala on aivan kiinni peräpelissä. Tämä on todellakin nyt yhdestä virheestä kiinni. Jos Ahokkaalle käy mikäkin pieni ongelma, hieman liikaa jarrutusta, hieman liian vähän, hieman liikaa, liian pieniä tiukkoja käännöksiä. Ai sieltä melkein meni Tuomaala melkein ohitse. Tuomaala yritti tässä kerran, mutta ei nyt. Tuomaala, taistele Tuomaala, menetkö sinne Tuomaala? Ei, Ahokas ei päästä, Ahokasta ei ohiteta. Ahokas sanoo, minä olen mestari, minulle ei näin tehdä. Minä päätän kuka määrää täällä, minun tahdissa mennään. Ahokas johtaa. Ai, tämä taistelu. Nyt ollaan viimeinen mahdollisuus. Pääseekö Tuomaala sitä? Pääsisikö läpi? Pääseekö? Ei. Ahokas juhlii jo. Ahokas näyttää sormia ikkunasta. Se oli Ahokkaan voitto. Näin kävi tällä kertaa Legendseissä. Eli siis ensimmäiseksi tuli numero 2 Juhan Ahokas, vanha mestari. Toisena 23 Henri Tuomaala ja kolmantena 20 Jesse Kari. Näin tällä kertaa. Näemme ensi viikonloppuna Seinäjoen vauhtiajoilla. Siellä taas kerran mahtava meininki. Näkemiin. Ostbotnien ist bekannt für seine Landschaften. Es ist auch bekannt für seine Autohändler. Daher wählen wir die besten Autos des deutschen Automobilmarktes und bringen sie nach Finnland. Auf Wunsch sogar vor ihre Haustür. Bayern Car.